Laki rekisteröidystä parisuhteesta tuli voimaan 1.3.2002. Lain mukaan 2 samaa sukupuolta olevaa henkilöä voi rekisteröidä parisuhteensa ja saada pääsääntöisesti samat oikeudet ja velvollisuudet kuin avioliiton solmiva mies ja nainen. Hellurei! Homot voivat mennä naimisiin! Mitä muuta he tarvitsevat? Mun mielestä tämän ajan erilaisuuden haasteet tulee monella tavalla määrittää sen, että miltä näyttää tulevaisuuden Suomi. Ja mun hartain toive on, että se olisi rohkea ja avoin ja läsnä oleva yhteiskunta, joka tunnustaa kaikki. Mä haluan myös, että sekä mies- että naisparit olisi oikeus adoptioon. Ja kaikilla on oikeus saada perhe. Se on niin hienoa, että nämä meidän poliitikkomme eivät taas ole niin kuin ajatelleet nenänsä pidemmälle tämän tasa-arvoisuuslain suhteen. Kenestäkään ei suinkaan kuulosta yhtään epäilyttävältä, että 2 limaista miestä tulevat adoptoimaan pienen poikalapsen. Okei, myönnetään. Homot eivät välttämättä ole huonoja vanhempia, itse asiassa he saattavat olla parempia vanhempia kuin heterot. Mutta mietitäänpä sitten sitä, kun pikkujaska, joka ollaan adoptoitu noin 5-vuotiaana, pääsee siihen 7-8 vuoden ikään. Ja hän menee kouluun. Ja sitten jonkun koulupäivän jälkeen hän ottaa sieltä pari luokkakaveria kotiinsa tutustumaan. Onpas sulla kiva koti, mutta missä sun mutsis on? No, ei mulla on mutsia, mulla on 2 sukkia. Ja arvatkaapas mitä Jaskalle käy sitten seuraavana koulupäivänä. Tämä meidän pikkujaskamme tulee saamaan turpaan! Vain koska hänen vanhempansa ovat homoja. Ja mietitäänpä sitten tätä meidän pikkulissua, jonka on adoptoinut 2 lesboa. Jei! Tämä on sitä, mitä me haluamme meidän lapsille. Sitä, että niistä tulee koulukiusattuja vaan sen takia, että heidän vanhempansa ovat hieman ei-normaaleja. Kaikki teistä ei välttämättä oikein ymmärrä sitä, mutta lapset on helvetin ilkeitä. Lapset ei ymmärrä tätä meidän tasa-arvoisuutta. Lapset, ne on pieniä vitun piruja. Tietenkin pitäisi ottaa huomioon, että opettajien pitäisi estää tämmöiset tapahtumat, mutta arvaa mikä tulee olemaan heidän vastauksensa asiaan. No, pikkujaska nyt ei ole oikein sovelias tähän soveltuvainen tähän meidän luokkaamme. Lapset tarvitsevat normaalit vanhemmat, eivät mitään vitun lesbopareja eikä homopareja vanhemmikseen. Se on erittäin hienoa, että jonakin päivänä, kun Jaska herää painajaiseen ja hän sitten yllättää 2 isukkiaan puuhissaan, mitä he siellä sitten tekevätkään, mikä on saattanut mennä hieman pitkälle. Ja sitten tämä meidän pikkujaskamme näkee sen vielä kaiken kukkuraksi. Te ette niinku osaa ajatella, kuin limainen, mentaalinen kuva siitä tulee jäämään lapsen mieleen. Se tulee traumatisoitumaan. Olkaa hyvä, menkää homot ja lesbot naimisiin. Se ei mua kiinnosta. Mutta ajatelkaa hyvät ihmiset lasten kohtalo. Niille lapset tulee oikeasti kärsimään siinä niin. Eikä siinä vielä kaikki. Niillä lapsille saattaa tulla hieman vääristynyt seksuaalinen kuva itsestään. Elikkä kiitos ei homoadoptioita tähän yhteiskuntaan, nimittäin se lapsi tulee kärsimään siitä. Se tulee saamaan koulussa turpaansa ja myöskin koulun jälkeen, vain sen takia, koska ihmiset tietävät, että hei, sulla on hinttarit vanhempina. Ei. Ajatelkaa lapsia, hyvät ihmiset. Ajatelkaa lapsia.